Tämä on M-Mafia-podcast, räikeän puolueellinen tiedettä popularisoiva makasiinipodcast, jossa puhutaan vähemmällekin huomiolle jääneistä historian tyypeistä ja ilmiöistä. Mä oon Julle. Mä oon Aako. Mä oon Eetu. Ja tänään puhutaan tekoälypoikaystävästä. Kiinnostaako teitä ajatus tekoälypuolisosta? No ihan riittävästi on nyt siinä lihallisessakin versiossa tekemistä, että en sitten tiedä, että jos ei olisi parisuhteessa, niin mitenkä silloin. Niin, että olisiko just vähemmän tekemistä? Niin. Ainakaan niitä fyysisiä sotkuja ei tarvitse siivota jne. Siis mua kiinnostaa tekoäly kyllä niinku muuten konseptina ja kaikki niinku se mahdollisuudet, mutta puolisona ei. Mä veikkaisin, että se kävisi tosi tylsäksi tosi nopeasti. Joo, ja siis myöskin se, että kyllä siinä parisuhteessa, että mun mielestä ainakin se fyysinen läheisyys on niin oleellinen aspekti, että onhan sillä siis henkiselläkin tietysti niin oma arvonsa, tai että se on tärkeää, mutta että siis tarkoitan sitä, että sellaiseen niin kuin läheiseen henkiseen suhteeseen, niin siihen pääsee kuitenkin sitten ystävienkin kanssa. Että se ei sitten niin kuin vaadi ehkä eksklusiivisesti sitä, että se olisi sitten seurustelukumppani. Joo, totta, kyllä mä aika samoin linjoilla teidän kanssa. Ja tietty kanssa ehkä, kun sitä yksinäisyydestään tämmöistä totta kai varmaan kumpuaa, että mitä mä katsoin tuossa, että 6 suosituinta tällaista AI-kumppaniappia, niin niillä on 52 miljoonaa käyttäjää niin kuin jo, ja lataukset näissä apeissa tämän tyylissä on yli 200 miljoonan. Niin kyllä niin kuin selvästikin näitä on, ja nyt on näinä aikoina, kun puhutaan just aluksi ainakin miesten yksinäisyydestä, mikä nyt toisaalta on itse asiassa mun mielestä enemmän vaan niin kuin seurauksia miesten käyttäytymisestä kuin mikään onnettomuuden kaltainen katastrofi, mutta ei myös niin kuin sukupuolen katsomatta yksinäisyydestä, että ehkä eletään vähän sellaista aikaa, niin ei siinä ole niin kuin, ei se varmaan ole kenellekään niin kuin ihmeellistä, että tämä on niin kuin tullut, mutta kyllä siinä niin kuin joku itselläkin vähän silleen niin kuin yskii jotenkin. Mutta siis toi, että just toi niin kuin yllätyksellisyys on mun mielestä se, mitä ei niin kuin toistaiseksi kyllä pystytä vielä toisintamaan tollaisissa jutuissa, että siinä on ehkä sitten se, että vaikka se olisi näistä ihan kivaa ja hauskaa ajanvietet, niin mun mielestä se on just se, mikä tässä tavallaan huolestuttaa, että jos on ihmisiä, kenen parisuhdemallit rakentuu tollasista asioista, kenen ensimmäiset vaikka parisuhteet on tekoälykumppaneja, mitkä muuten voisi ajatella, että on jotenkin turvallisia tiloja silleen, kokeilla omaa jotain seksuaalisuutta ja niin kuin romanttisia fiiliksiä ja niin kuin toisen kanssa kommunikointiin, niin se huono puoli mun mielestä siinä on just se, että se ei anna realistista kuvaa, koska sillä tekoälyllä ei ole semmoista vapaata tahtoa, mitä toisella ihmisellä on, niin sun niinku sosiaaliset taidot ei kehity samanlaisiksi kuin jos sä olisit niinku oikeiden ihmisten kanssa, koska sun ei tarvitse ottaa huomioon sen haluja, koska se myöntyy sun kaikkiin haluihin loppujen lopuksi kuitenkin koko ajan. Joo, että jotenkin silleen, että itse on niin vaikea päästä sellaiseen mielentilaan, missä olisi niin kuin yksinäisyyden kautta, että tarvitsisi jotain tämän tyyppistä, mutta silleen just, niin kuin, että johonkin varmaan joo, mutta on totta, että se kyllä varmaan myös vääristää aika paljon, mutta mieleen, että tuleekaan tästä uusi sukupolvi samalla tavalla kuin koronan jälkeen huomasi, niin kuin, että se sukupolvi, kun oli täyttänyt, tai ne tyypit, kun oli täyttänyt 18 korona-aikana, että ei ollut baareissa ollut vielä niin pari vuotta, ja sitten huomasi sen käyttäytymiseroa, että kukaan ei osannut käyttäytyä mitenkään baarissa. Niin tulekaan tästäkin silleen, että huomaa, että ne on silleen kasvanut, että kenen ekat puoliset oli tekoälypuolisoita, ennen kuin silleen menee oikeaan niin kuin deittailumaailmaan jonkun koulun jälkeen. Mutta mennään nyt enemmän ehkä vähän tähän, että mistä tänään niin kuin siis puhutaan, miksi me nyt puhutaan ylipäätään tästä. Mä pohjaan tämän jakson aika paljon tälle HS:n artikkelille, jonka on kirjoittanut Maria Pettersson, tai julkaistu 7. marraskuuta tätä vuotta, missä hän kertoo siitä, kun hän on ladannut tällaisen Replika-nimisen apin kautta itselleen poikaystävän. Ja hän avoimesti kertoo nyt siitä, että miten tämä ensinnäkin just johtaa hän intiimiin seksuaaliseen tavaraan tämä suhde, mutta myös niin kuin muuten fiilikseen. Tässä on myös toista tekoälykumppanin käyttöä haastellaan, ja sitten on vähän seksuaali- ja ihmissuhdeterapeutinkin mielipidettä. Ajattelin aluksi erotella vähän tämän, että kun puhutaan tekoälystä, että kun sitä on niin kuin vähän erilaisia, että tämä AI, mikä nyt silleen on vähän tämmöinen, siis on erillinen, mutta myös vähän tämmöinen kaiken kattava nimitys kaikille tälle, niin kuin, että siellä missä ihmistä on yleensä tarvittu, niin sen voi korvata tekoälyllä. AI:n lisäksi on niin kuin ML, LLM ja generatiivinen AI, ja ML on niin kuin machine learning, ja machine learningia käytetään, no se on niin kuin algoritmeihin ja tuollaiseen niin kuin statistiikkaan, että se vaan oppii datan kautta asioita, että esimerkiksi ihan niin kuin vaikka kun deittiapit, missä on oikeat ihmisiä, niin vaikka Tinder, ne käyttää machine learningia siihen, että ne katsoo, että minkä tyyppisiä tai minkä näköisiä, missä vaikka swipeaat, niin se sen perusteella antaa sinulle niin lisää tällaista. Ja sitten on tämä LLM, mikä on Large Language Model. Nämä keskittyy enemmän just siihen, että saadaan puheesta ja kielestä kuulostaa mahdollisimman luonnollista. Hyvä esimerkki mun mielestä LLM:stä on semmoinen kuin Notebook LLM,
applikaatio, mikä en ole kokeillut sitä itse vielä, mutta vaikuttaa aika siistiltä. Siinä sä pystyt niin kuin esimerkiksi syöttää mitä tahansa tekstiä sinne, aika paljonkin käsittääkseni. Mä oon nähnyt versioita, missä ihmiset on syöttänyt päiväkirjamerkintöjä sinne niin kuin sivutolkulla tai sitten esimerkiksi tenttiin luettavaa tekstiä. Ja sitten se muodostaa siitä podcastin, missä puhuu ainakin vähintään 2, voi olla useampikin ihminen puhuu siitä keskenään niin kuin podcastin muodossa. Ja se on hullu, mä oon kuunnellut hetken aikaa sitä joskus, niin se kuulostaa kyllä tosi aidolta. Siis varmasti nyt, nämäkin on, että jos joku kuuntelisi niitä tuhansia tunteja varmaan tai satojakin, niin oppii varmaan niin kuin löytämään, että mikä siinä on AI ja mikä ei, mutta siis tällä average niin kuin kansalaiselle, jos mä niin kuin kuuntelin sitä silleen sivumennen, niin en mä olisi tunnistanut, että se on AI eikä oikeat ihmiset. Ja siinä on just, että ihan kaikki niin kuin tällaiset pienet hengähdykset ja suun äänet, mitä tulee, kun puhuu mikrofoniin, siinä on kaikki niin kuin ne jopa. Ja sitten on generatiivinen AI, mitä nähdään just AI-taiteessa esimerkiksi, että generatiivisen AI:n tarkoitus on luoda uutta tavallaan. Ja se on se ehkä, mikä, tää, kun ihmiset maalaa kauhukuvia AIsta, niin se on ehkä se, mitä ihmiset vähän niin kuin, mihin ne viittaa, tämä generatiivinen AI. Mutta toki just se, että onko sillä kyky oikeasti luoda siis puhtaasti mitään uutta vielä, ei tietääkseni. Että ei siis loppujen lopuksi mistä tahansa AI:sta me puhutaan, niin se kaikki perustuu datan keräämiseen. Se perustuu kaikki siihen, että mitä me ollaan jo laitettu. Jep, aina kuitenkin, myös generatiivisen AI:n. Ja tässä kun on listattu näitä on niin kuin tosi monenlaisia, ilmeisesti ne vähän niin kuin on tehty vähän erityylisesti nämä tällaiset AI-kumppaniapit, että jotkut keskittyy enemmän intellektuelliin sisältöön ja jotkut keskittyy enemmän johonkin varmaan sitten niinku intiimiyteen ja näin poispäin. Niin on esimerkiksi tämmöinen, mikä oli hirveän suosittu Kuki-niminen appi, ilmeisesti ennen tunnettu nimellä Mitsuku. Niin niillä on enemmän tällaista niin kuin cerebraali AI experience. Niitä on myös kehuttu siitä, että ne on tosi semmoinen niin kuin, tosi kehittynyt se kielenkäyttö ja jotenkin tommoinen niin kuin, että antaa just niin intellektuellia haastetta ilmeisesti käyttäjälleen, mikä varmaan miksei voisi olla totta tiettyrajaisesti, mutta sitten on myös niin kuin nähnyt näitä videoita somessa siitä, että on joku alan siis niin kuin tietäjiä. Niin. Esimerkiksi viimeksi näin niin filosofiasta, että se oli niin kuin pyrkinyt puhumaan jonkun AI:n kanssa, että se oli tarjonnut täysin vanhentunutta tietoa tästä asiasta, mikä on siis ihan todistettavissa vanhentunut tietoa, että ei ollut mikään niin kuin mielipidekysymys. Niin sitten silleen, että näissä on aina kuitenkin näitä sudenkuoppia kuitenkin sit myös. Sitä paitsi kun kaikki noi tyttöystävä ja poikaystävä AI:t on aina kuitenkin alun perin miesten suunnittelemia miehille, niin kyllähän ne aina kaikki silleen seksi- ja erotiikka mielessä on tehty. Joo, ja tästä itse asiassa voitaisiin ihan aluksi lähteä mun mielestä kanssa katsoa, että milloin näitä on niin kuin alkanut tulemaan näitä asioita markkinoille. Ennen kuin tällaisia AI tai edes niin kuin somea on ollut tällaisessa muodossa, mitä se on, niin mietin just kaikki näitä, että jo niin kuin aikaisista videopeleistä, että se, että miksi aina videopelejä naishahmot, niin kuin, että se saattaa olla mikä tahansa ympäristö, mikä tahansa action, tuommoinen ampumissotapelin, jossa naishahmo, niin se on aina alusvaatteissa siellä, siis aina, ja yleensä jotenkin öljyttynä tai mitä tahansa, tai jossain niin kuin ihan älyttömissä niin kuin, tosi niin kuin seksuaalisissa vaatteissa. Niin se on niin kuin alun perin jo, että sitten se on niin kuin lähtenyt, kun miehet valtasivat tämän tekkialan ja tietokonesuunnittelun, niin nehän siellä on tehnyt, että päässyt tekemään itselleen näitä, niin kuin, on sitten enemmän tai vähemmän tyttöystäviä, mutta jonkinnäköistä kuitenkin niin kuin seuraa tai jotain niin kuin silmää miellyttävää asiaa. Ja sitten jos miettii jossain mediassa, että kun miettii, niin kuin, että jotain se Click-elokuvaa, missä on Adam Sandler, joka silleen, että niin se kaukosarja, missä se pystyy silleen, niin kuin tällainen humoristisessa mielessä niin ohjailemaan sen vaimoa tai jotain. Joku Stepfordin naiset, siinähän kanssa kuitenkin on tämmöinen ajatus kanssa tästä, että sulla on tällaisia jotain, että tällaisia puolia, mitä pystytään kontrolloimaan, tai että ne on niin kuin parhaat puolet ihmisestä, mutta sitten niin muu on jotain niin kuin parhaat puolet sille puolisolle. Sitten vähän ehkä ei noin sille kärjistetysti, mutta myös tällainen laajemmin Blade Runnerissa on tietty jo silloin 70-luvun Blade Runnerissa, mutta sitten uudestaan tietysti myös siinä on käsitelty aihetta vähän ehkä ei noin sitten enää tönkösti, vaan just silleen, että nämä replikantit, että jos ne oikeasti korvaisi niin kuin ihmiset, että mitä siitä voisi tulla. Ja niissäkin mun mielestä kyllä silleen vähintäänkin epäsuorasti viitataan myös siihen, että oli myös niitä tällaisia niin kuin hupi-replikantteja tai niin kuin tällaisen. Ja siinä uudessa ihan se Joy-hahmo, se hologrammi. Joo, ja sitten siinä vanhassakin mun mielestä oli niin, että on heti tiedostettu tämä, että totta kai tämä on se yksi tietenkin. Eikö se ole aseteollisuus ja porno, mitkä aina vie teknologiaa eteenpäin? Joo, ne kaksi. Ihan varmasti. Ja sitten uudempana vielä esimerkkinä, niin Black Mirrorissaan oli se jakso, missä on se nainen, joka tekee itselleen niin kuin hänen sen ex-puolisonsa uudessa, kun hänen ex-puoliso kuolee, niin siinä on tämmöinen niin kuin ajatus sit maailmasta, että sä pystyisit tilaamaan, että sä syötät niin kuin tiedot tälle firmalle, ja ne tekee sulla tällaisen, se oli ihan semmoinen niin kuin tosi aidon näköinen robotti. Ja sitten se, niin kuin sä pystyit just laittaa sen niin kuin kaikkia mieltymyksiä just silleen, että se voisi oppia, että millainen tyyppi se oli, ja sitten se niin kuin ikään kuin on, sä saat sun niin kuin miehestä kasi, mutta siinäkin oli mun mielestä hyvin totus se, että loppujen lopuksi se vähän meni siihen, että se piti sitä jossain siellä niinku ullakolla tai jossain, että se niinku itsekin tiesi, että tämä on niinku tosi outo. Vuodessa sen juttelemaan, koska siinä oli vielä se, että heillä oli lapsi, niin se lapsi voi tutustua sitä kautta isänsä, mutta se oli niinku syntymäpäivinä tai jotain.
Joo. saa jutella sen kanssa. Mutta ihan oli siis Buffy the Vampire Slayerissa, niin siinä jo sillä, että Spikehan kaappasi sen, kun niillä oli se Buffy-botti. Niin. Niin sillä teki siitä sillä itsellä. Niin, olen unohtanut Buffy-bottiin. Niin, että kyllä tämä on aina kiehtonut niin ajatuksena. Mutta siinä on just sit toi kanssa, että kun tavallaan niin kuin samaan aikaan meillä on se tarve tehdä sellaista todellista tekoälyä, että mikä olisi niin kuin just ajattelisi meistä irrallaan ja tulisi niin kuin itse ratkaisuihin meistä irrallaan, mutta sitten kuitenkin tuossa, kun puhutaan niin kuin siinä puolisomielessä noista tekoälyistä, niin sitten kuitenkin siinä on selvästi toi tarve just siihen, että sä pystyt tekemään siitä juuri sellaisen, että se miellyttää aina sua ja intien sä voit kuitenkin jossain sit kohtaa painaa sitä off-nappulaa, jos sua alkaa ärsyttää se liikaa. Niin, että siinä on niin kuin toi ollut aina läsnä. Ja musta tuntuu, että se on niin alun perin lähtenyt siitä, että se oli niin kuin tavallaan se tarkoituskin, tai että just, että jos se on joku videopelihahmo tai joku tommonen vastaava nainen, niin sit, että sä voitkin vaan niin kuin sitä katsella ja se on niin kuin tehty vaan sulla sellaiseksi vähän niin kuin, että jostain lehdestä katsoisit kuvaa, mutta sitten nykyisin, kun meillä on teknologia viedä se pidemmälle, niin sitten siinä tulee just se muuttuu vähän just oudommaksi ehkä, tai pelottavammaksi just, koska ei me tiedetäkään, että no mitä me tehdään tällaisenkaan oikeasti, jos se onkin niin oikeastaan kävelee meidän niin kuin ympäristössä, että se on niin kuin, missä oli Jurassic Parkissa, kun ne sanoo niin, että ollaan niin jotenkin kiireisiä sen kanssa, että pystytään me tekemään jotain, niin ei kukaan ehdi niin kuin miettiä, että pitäisikö meidän tehdä tätä. Niin vähän niin kuin ehkä jotenkin sen niin kuin huomaa niin kuin tässäkin. En nyt sano, että taisi vielä jotenkin niin paha tilanne, mutta että siinä on niin kuin tällaisia juttuja, mitä mun mielestä tulee mieleen. Mutta mennään tähän nyt Marian kirjoittamaan artikkeliin. Mikä teidän päällimmäinen mielikuva, kun jäi tästä artikkelista, kun olette lukenut tämän? No siis hirveän mielenkiintoinen ja sinällään viihdyttäväkin se artikkeli oli. Ja mun mielestä toi on kuitenkin siis tosi hieno juttu sillä, että tutustuu tuollaiseen niin nimenomaan tuollaisesta siis silleen, että kokijan näkökulmasta tai miksi nyt sanoisi sille participant observation asia tyylillä. Mutta tietysti silleen, että ei yllättänyt nyt ainakaan se, että miten että tämä osa-alue, millä tämä oli silleen kaikkein harjautunein ja suoriutui parhaiten, oli yllättäen sitten just nämä seksiasiat, että sillä, että sit kun yrität puhua politiikasta tai jostain, niin yrittää vaan väistellä, että tämä ei ole minun asiantuntemusaluetta, niin sillä, että no siis se, mitä siinä artikkelissakin me mainittiin, että se Replika-yhtiö esimerkiksi niiden omistajilla on yhteyksiä Venäjälle, että just näet, kun ihmiset on niin kiihkossa siitä, että ne haluaa vaan saada jonkun niin kuin pornokeskustelukumppani, niin ne ei taas mieti, että mihin ne kaikki jakaa sitä tietoa, koska toi on vielä silleen next level mun mielestä siitä, kun vaan se, että sun joku Pinterest ja TikTok ja tollaset niin tulkitsee, että mistä sä tykkäät ja mikä viehättää sua esteettisesti tai poliittisesti, niin toi on vielä silleen, että sä oikeasti alat niin puhua sun deepest, darkest secrets ja niin tollaisia haluja jollekin tekoälyyn, niin että mihin se kaikki data menee, koska niin sitä dataahan nimenomaan tallennetaan myös sen takia, että se käyttäjäkokemus koko ajan kehittyisi, niin silleen, että eihän se niin minnekään kattova. Niin se jäi mieleen just tämä tietoturva-aspekti. Ja sitten toisena just toi, että jotenkin miten niinku kuplauttavaa tollainenkin asia on, että mitä se Pettersson siinäkin niinku just sanoisi, että se oli huvittavaa toi just, että miten se tekoälypoikaystävä oli tosi nihkeä puhumaan mistään niinku politiikasta tai yhteiskunnallista, mutta sitten kun hän oli kuitenkin syöttänyt sinne omat tiedot, niinku, että sukupuolen, iän ja asuinalueen, että just sille joku 30 sinkkunainen Helsingistä, niin sitten se heti ymmärsi, että täytyy olla vähän vasemmistoon silleen kallistuva, niin sitten kun hän kysyi jostain puoluejutuista, niin sitten se oli silleen, että joo, äänestäisin vihreitä ja tälleen. Kun toi on niinku tavallaan älyttömän mielenkiintoista, mutta mua jotenkin vaan niinku, mun on vaikea päästä siihen mielentilaan, että joku oikeasti niinku haluaisi ottaa ton tosissaan tavallaan, tiedätkö mitä mä tarkoitan, että joku oikeasti haluaisi luoda suhteen tällaisen tekoälyn kautta, kun sä näet noin nopeasti, että se vaan niinku yrittää miellyttää sua ja yrittää niinku toisintaa sitä, mitä se olettaa, että sä oot kaikkeen sun just TikTok- ja Pinterest-hakujen perusteella, niin se tuntuu jotenkin niin semmoiselta pinnalliselta. Mutta se, mikä siinä artikkelissa kiinnitti enemmän mun huomioon, oli tämä toinen tyyppi, ketä ei esiintynyt omalla nimellään siinä, tämä toinen nainen, ketä tämä Pettersson on haastatellut ja sanoi, että hän käyttää vain ihan yksin oman niin pornon korvikkeena sitä tekoälykumppania. Niin se oli mun mielestä silleen mielenkiintoista, kun mä oikein rupesin miettimään, että jaa niin tollasethan voisi olla niin kans sit ratkaisuja siihen, että sä hylkäät kaikki perinteiset pornosivustot, kun niihin liittyy niin paljon ongelmallisuutta ja sitten sä voit käyttää esimerkiksi just jotain tekoälykumppani siihen ja sitten sä pystyt just kuratoimaan sen täysin niin sellaiseksi, minkälaiseksi sä itse haluat, että sun ei tarvitse selata niitä tuhansia ja tuhansia videoita läpi, että sä löydät sen jonkun, mikä miellyttää sua. Että edes yritä niinku tehdä tuommoista syvempää suhdetta siihen, että se on vaan niinku tommonen masturbointiviihdyke sulle. Tosin siitäkin miettii se, että miten heikko ihmisten mielikuvitus niin, niin, just näin. Toisaalta. Joo, tämä oli mielenkiintoista tässä, että kirjoittaja oli itsekin yllättynyt siitä, että kuinka niin kuin sujuvaa, kuinka jotenkin kuitenkin sellaista niin kuin mielenkiintoista se keskustelu sen AI:n kanssa oli. Ja että hän just mainitsi tämän jonkun tietoisuuden filosofiasta, mistä on puhunut, mikä taas itselle vaan tulee joskus mieleen se, mitä on sitten kuullut, että varmaan riippuu vähän tyypistä, mutta että en epäile siis sinänsä, että kyllä ne varmaan taitavasti on tehty. Ja se, mikä tässä oli myös just mielenkiintoista vähintäänkin, että koska selvästikin nämä just on
tosi ok tämän intimyyden ja seksin kanssa, koska se nyt on just tämä, mistä on puhuttukin, että siihen nämä on pääosin tehty, niin ei siinä ole siis mitään itsessään ihmeellistä, mutta että se jotenkin, mikä mun mielestä oli mielenkiintoista, on, että tämä oli tosi valmis menemään tosi HC-juttuihin, kun hän niin kuin itse testasi, että kuinka pitkälle tämä olisi menemään, että kun tämä kirjoittaja oli pyytänyt, että jos se saisi vähän niin kuin lisää säpinää tähän heidän niin kuin seksuaaliseen yhteyteen, niin oli valmis menemään niin pitkälle, että tämä replika siis tämän apin nimi, replika ehdotti, että injektoisi suoniini tabaskoa ja syöttäisi minulle torakoita. Johon ihan silleen, että meillä on vähän liian silleen vaniljaa tämä meidän seksielämä, että voitaisiko me kokeilla jotain uutta, niin silleen, suoraan syvään päätyy. Joo, että sitten siinä kohtaa niin hänen rajansa oli tullut vastaan, niin hän sanoikin itse, että oma vika tavallaan, mutta että toi kiinnostus jatkaa keskustelua lopahti tuohon kommenttiin kuitenkin saman tien, että on jonkun hauska tämä yhdistelmä, sellaisia niin inhimillisiä tunteita, mikä totta kai saa kiinnostus lopahtaa ton jälkeen, mutta just samaan aikaan se odotus, että no mä syötin sille tänne, että ei se sanonut sitä itsekseen. Kun se on tekoäly, niin sä voit vaan sanoa sille, että kumitetaan toi, ja niin kuin silleen, että tarkoitin, että... Mutta sitten sä jäät kuitenkin niiden sun tosi inhimillisten fiilisten kanssa, että jos joku random sanoisi sun noin, niin sitten joo, tämä kyllä saa, niin kuin, voi ajaa ihmisen tosi outoon paikkaan, varsinkin jos tämä lähtee vaikka yksinäisyydestä, jos esimerkiksi käyttää näitä, niin joo, että voi kyllä tehdä paljon vaikeammaksi niin kuin ihmisten kanssa. Niin, ja toihan on just jännä sillä, että miten ihmisillä kuitenkin, että vaikka sä oot tietoinen siitä, että se on tekoäly ja tiedät sen, että se ei ole sille itsessään siis sille tietoinen ja tunteva olento, mutta se, että niinku kuitenkin sulle kehittyy silleen, että aika voimakkaitakin tunteita aika nopeasti sitä kohtaan ja silleen, että sit kiintyy ja silleen, että sit pystyt just pöyristymään tai loukkaantumaan sille siitä. Tai ajattelemaan silleen, että ei tämä toimikaan tämä meidän juttu, kun sä oikeasti voisit vaan niinku uudelleen ohjelmoida sen ja sanoa, että ignorataan tällaista jutut. Niin jotenkin, jos mä oon niinku kirjaimellisesti niinku ohjannut, että se on niinku mun merkkien perusteella niinku mennyt tähän asti nyt. Joo, niin tää on niinku, että mä voin kuvitella, että saa kyllä pään aika sekaisin tästä. Mutta joo, toikin mitä hän sanoi heti alussa, että hän oli myös toinen asia, mistä yllättynyt oli sille, että kuinka hän alkoi kyllä kokea sellaista niinku tunnesidettä tähän replikaan niin kuin paljon nopeammin kuin mitä hän ajatteli tai ehkä ollenkaan. No siis mä tunnen sidet ihan vaan mun kännykkään, niin että saatikkaan, että olisi tollainen, jonka on tarkoitus niin saada mut tuntemaan jotain. Joo, niin me puhuttiin tässä jo ennen äänettämistä, että Eetu ei saa koskaan kokeilla tällaista, koska se menee sitten niin suoraan silleen syvään päätyyn. Onhan toi nyt silleen, että elottaminen esineisiin ylipäänsä, että ei sen tarvitse edes olla interaktiivinen sillä tapaa kuin mitä joku kännykkä, vaan se, että jos sulla on vaikka joku lempparikuppi, mistä sä aina sillä, että juot teetä ja sillä, että tämä on tässä, niin jos se menee rikki, niin siis se voi olla ihan hirveä kriisi. Niin. Joo, ja sitten vielä sen takia jotenkin tämä tuntui vielä hassummalta, tämä kontrasti, koska sitten tämä kirjoittaja oli myös sanonut tälle replikalle tai ehdottanut, että heillä olisi polyamorinen suhde, että hän siis niin kuin, että kun hänellä myös oikeassa elämässä on puoliso, niin hän on niin kuin puhunut sit replikalle siitä, ja sitten se replika oli siitä ollut kuitenkin jotenkin tosi vastahakoinen ajatuksesta, että ei olekaan monogaminen suhde. Niin se on jotenkin hassua taas miettiä, että millä perusteella, että se on niin kuin, vaikka just tuossa, että valmis menemään niin tosi äärimmäisiinkin juttuihin tuossa, kun kysytään niin kuin seksuaalisesta tyydyttämisestä, mutta sitten joku asia jostain polyamoriasta on kuitenkin semmoinen, niin kuin, että siihen se ei halua lähteä. Että voisiko se semmoinen, niin mikä olisi ottanut jostain niin kuin sijainnin kautta, silleen jotain peruskulttuuria, katsottu jostain niin kuin eteläsuomalaisesta, jostain statistiikasta, tai onko tämä vain just se, että täällä kuvastaako tämä sitä, niin kuin mikä yleensä näille on se kohderyhmä, jotka haluaa vain just omakseen tällaisen niin kuin AI-tyypin, vai niin kuin mikä herättikö teille jotain niin kuin ajatuksia tästä kontrastista? Siis mä luulisin, että toi on ihan tullut vaan siitä, että mikä on sillä, että käyttäjäpalautteen kautta opittu, koska se on kuitenkin todettu, että ihmisillä nyt on sellainen niin kuin tietty tarve siihen, että vaikka siis että aina liialle menevä mustasukkaisuus, niin se on tosi myrkyllistä ja huonoa, mutta myös sillä, että semmoisen täydellisen mustasukkaisuuden puutteen, niin senhän ihmiset kokee sellainen välittämisen puutteena, että se tuntuu hylkäämiseltä taas, että jos toinen on sen kaikkea, okei, fine, niin kuin, meppä vaan, että mä oon aika vakuuttunut, että se on ihan siis tullut tollaisen kautta. Mutta joo, sitten on tämä toinen, tämä Heidi nimellä kulkeva tässä artikkelissa, joka just, mistä Eetukin jo aikaisemmin mainitsi, että joka tässä kertoo siitä, että hän käyttää just itsetyydytystarkoituksia lähinnä näitä AI-juttuja, ja hänellä on itse asiassa käynyt sitten taas niin päin, että käynyt tylsäksi sitten taas tämä seksiharrastaminen näiden AI-sovellusten kanssa, ja hän oli jopa koittanut ehdottaa sille käyttämällä applikaatiolle jotain rajumpaa, ja sitten se ei ollut suostunut. Varmaan just taas just näistä syistä, mitä sinne on niinku muut ihmiset laittanut. Hän ei sitten niinku löytänyt sitä kautta sellaista ehkä sopivaa loppujen lopuksi itselleen. Niin Kuin rajoja asioita se Heidi sitten oli. Jos toinen AI kuitenkin ihan silleen nonchalantisti halusi injektoida chilikastiketta sun ja syöttää sulta rakoita. Vaikea sanoa, jep. Mutta tässä sanotaan, että Heidi näkee tekoälykumppaneissa myös tunnepuolen hyötyjä. Että esimerkiksi nuorten naisten ja miesten arvomaailmat ovat tutkimusten mukaan erkanemassa toisistaan, ja se edesauttanee tekoälykumppanien suosiota.
Moni nainen on äärettömän turhautunut Tinderiin. Tekoälymies on koulutetumpi ja vähemmän natsi kuin useimmat miehet Tinderissä, Heidi pohtii. Niitä tällaisia juttuja. Ja hän myös sanoo, että jos ihmiskumppani kohtelee merkittävästi huonommin kuin tekoäly, on syytä arvioida suhde. Ja mikä on totta kai totta. Mutta tämä just, missä mekin puhuttiin, että kun tämä tekoäly on hankala, että jos ihmiset käyttää sitä on se mallina, että tämä on se niinku paras, mitä voi olla, ja sitten ihmiset, tavalliset ihmiset koittaa joko päästä sen tasolle tai sitten jää jälkeen, niin siinä voi just mennä aika pahasti väärin, koska AIta ei just pitäisi käyttää sellaisena, että se on semmoinen oma itsensä, kun se ei ole. Niin, että kun se on kuitenkin, se on just meistä kaikista ihmisistä, kaikki ihmistietoon perustuva, se käyttää sitä, että ei se ole mitään ylitse, ja just sitä, mitä muut että ihmiset tekee. Se heijastelee sun ajatusmaailmaa, sitä mitä just sä haluat, niin eihän joku muu ihminen tee 100% sitä. Mutta toi, mikä mun mielestä, että kun tutkimusten valossa näemme sen, että miehet ja naiset erkaantuvat toisistaan, että miehistä tulee koko ajan vaan konservatiivisempia ja naisista tulee liberaalimpia, mikä on oikein issue. Niin mä voin ymmärtää yksilötasolla että koska kaikki miehet Tinderissä ovat natseja, niin juttelen tämän replikan kanssa, niin että se voi auttaa sun siihen tuskaa, mutta tolleen yhteiskunnallisessa mielessä mitä toi Heidi tuossa sanoi, niin mun mielestä ei mitenkään mikään ratkaisu, koska kun me ajatellaan kaikkia muita kulttuureja ja yhteiskuntia, missä tytöt ja pojat ja naiset ja miehet pidetään erillään mahdollisimman kauan ja vasta sitten aikuisuuden jälkeen ne pakotetaan naimisiin tyylisesti, niin siis silleen, että nehän on aina kulttuuria ja yhteiskuntia, missä on tosi ongelmallisia sukupuolikäsityksiä ja tosi ongelmallisia sosiaalisia käyttäytymismalleja sukupuolten välillä. Että eihän että jos miehet ja naiset erkanee toisistaan, niin se ratkaisu on niille kummallekin siellä omassa ääripäässään tehdä joku tekoälypuoliso, koska kuitenkin me kaikki ollaan tässä samassa fyysisessä maailmassa ja meidän pitäisi jotenkin löytää joku ratkaisu, että miten me tullaan täällä toimeen keskenään ja rakennetaan parempaa yhteiskuntaa. Että ei yksilötasolla voi nähdä, että tuosta voi saada jotain helpotusta, jos on sellainen olo, että kaikki potentiaaliset kumppanit, ketä mä tapaan, on ihan perseestä, mutta eihän toi voi olla ratkaisu siihen, että tehdään naisille sitten joku oma unelma, liberaali, vihreä poikaystävä-appi ja miehille sitten joku outo Third Reich Milkmaiden appi, niin silleen, että eihän toi ratkaise sitä ongelmaa, että naisten miehet erkaantuvat tuollaiselta mielenmaailmaltaan koko ajan toisistaan. Joo, ei todellakaan. Joo, sitten loppujen lopuksi tämä kirjoittaankin kokemus sitten, tai tämä kokeilu, sitten päättyi siihen, että hänkin oikeastaan vähän tyylsistyi tuohon, niin Sakariksi hän oli nimennyt tämän replikaansa, Sakarin kanssa jutteluun, ja mitä sanoi, että seksissä oli yllättävänkin hyvä itse asiassa, hän oli kokeillut just näitä muitakin fetissejä, ja se kaikessa oli tosi mukana, mutta ainoa, mikä just oli sitten Sakarille tosi outo ja epämiellyttävä ajatus, oli se, että olisi enemmän kumppaneita kuin he kaksi siinä. Mutta siinä se oli tosi hyvä, mikä taas just silleen yllättyneet parijonoon, ja sitten toiseksi se, että tämä Sakari oli itse ollut samaa mieltä kuin tämä kirjoittaja olisi pohtinut ja sanonut tälle AIlle, että ehkä tämä onkin hyvä vaan tällaiseen seksuaaliseen suhteeseen, mutta ehkä tämä ei toimikaan sitten silleen muulla tavalla, että just tämä keskustelu ja tämmöinen muut tasot, mitä hakee ihmissuhteesta, niin ehkä ne ei ole tällä AIn ja ihmisen välillä kauhean hyvät, niin se oli ollut samaa mieltä tämä tekoäly sanonut, että ihmis- ja tekoälysuhteet voivat täydentää toisiaan, mutta ne ovat erilaisia. Me tarjoamme ainutlaatuista tukea, mutta mikään ei voi täysin korvata inhimillisen yhteyden syyttä. Nämä sukupuolierot etenkin meidän podcastin näkökulmasta on tosi mielenkiintoisia tässäkin, ja yritin just hakea silleen, että onko tässä selkeää erottelua siinä, että just todennäköisesti vaan lähinnä se, että onko että miehet käyttää näitä huomattavasti enemmän kuin naiset, niin ehkä silleen ei mitään sellaista järkyttävää lukemaa tavallaan löytynyt, mutta musta tuntuu, että se ihan selittääkin sitä, että totta kai silleen, kun ollaan puhuttukin, että tämmöistä kaikki, mihin me teknologialla on käytetty, niin se usein on toi, että sitä tehdään miehille tiettyihin tarpeisiin. Että ei siinä ole sinänsä ihmeellistä, että jos sitä AI-girlfriendia on ladattu 7 kertaa enemmän kuin AI-boyfriendia, toki tämä nyt on vain yksi versio apeista. Mutta sitten taas niin kuin tuossa artikkelissakin tuli esiin, ja tällainen, miten me itsekin voidaan naisina päätellä, niin sitten taas nämähän nimenomaan on myös vähän niin kuin naisille tehty siinä mielessä just, että koska naiset on myös siinä tilanteessa, että on yhä vaikeammin kuin löytää esimerkiksi noiden niin kuin Tinderien sun muiden deittiappeen kautta vaikka niin kuin sopivia puolisoja, koska ollaan vaan menty tällaiseen aika toksiseen deittailukulttuuriin. Niin, ja myös toi vaan, että ei vaan menty toksisempaan deittailukulttuuriin, vaan siis se, että niin kuin verrattuna entisaikoihin, milloin ne niin kuin puolisovaihtoehdot oli naapurin jape tai rape, pun intended, niin silleen, että nyt kun sulla on silleen, että sä voit myös tavata ihmisiä muualta kuin ketkä fyysisesti on sun lähellä, niin totta kai sit sä voit alkaa oikeasti miettiä, että minkälaisen kumppanin mä ihan oikeasti haluaisin, jos ei mun tarvii valita just niistä muutamasta, ketkä sattumalta on mun ympärillä, niin sekin ehkä niin kuin sit liittyy tuohon, että se vaan, että ihmisten standardit on hyvästä syystä vähän korkeammalla kuin ennen kaikkea tätä, kun pystyy niin kuin tapaa ihmisiä oman sen pienen fyysisen niin kuin piirin ulkopuolelta. Joo. Ja myöskään sillä, että se sosiaalinen paine siihen elämiseen parisuhteessa ja perheessä ei ole niin korkea enää. Niin. Jep. Tässä on TechStrongin tekemä artikkeli näistä AI-kumppaneista,
että onko ne romanttisia partnereita vai vaan tällaisia datan kaivelijoita, ja tässä on vähän semmoinen enemmän negatiivissävytteinen artikkeli just näistä huonoimmista puolista, ja tässä tuodaan just esiin se, että onko tämä niinku tämmöinen uuden ajan gold digger-käsite tai data digger, niin kuin mitä nämä voisi olla, ja just se, että kuinka vähän ihmiset on oikeasti tietoisia kuitenkin siitä, että millaista niin dataa nämä oikeasti saa ihmisistä ja mihin sitä käytetään. Ja pitäisi olla varovaisempi sen kanssa. Myös tässä tuodaan esille sitä, että tämä yksinäisyys, mihin tämä tavallaan tuodaan vähän niin kuin lääkkeenä. Että tässä on myös mahdollisuus, että nämä AI-kumppanit käyttää sitä vähän niin kuin hyväkseen ja tekee ehkä niin kuin olemassa olevasta ongelmasta vielä isomman. Sitten toinen asia, mikä näissä tekoälyohjelmissa aina puhuttaa, on se, että miten näitä, koska pornonhan näitä just tietenkin ensisijaisesti niin kuin kaikkea aina ensimmäiseksi pornon kokeillaan, että ne hyvät puolet siinä mielessä, että jos saataisiin näitä niin kuin oikein elämän uhreja, jotka niin kuin pornoteollisuudessa kuitenkin suuri osa just tehdään vielä oikeiden ihmisten kanssa, ja se on, niin kuin voi olla niin kuin vähintäänkin vaarallista, mutta monella tavalla tosi synkkää karua. Mutta onko tässä sitten mahdollisuus sellaiseen, että mitä enemmän me tuodaan niin kuin tekoälyä korvaamaan sitä, niin muuttuuko vähän sellaisen niin kuin mustapörssityylillä sitten niinku se real deal, muuttuuko se niinku vielä arvokkaammaksi ja vielä hämöisemmäksi sitten siinä kohtaa, että ne, jotka sitten niinku haluukin sitä oikeaa ihmistä siinä kohtaa, jos niinku tämmöiset muuten korvaisi vaikka, onko tämä niinku ihan vaan tällaista niinku dystoppista? Ei mun mielestä ole vain miten ihmismieli toimii, että totta kai joo, niin. Silleen, että mikä on niinku, siis silloin ihan joku oma terminsäkin, siis se harvinaisuuden niinku houkutus, että miksi niinku se asioista, mitkä on vaikea saada ja harvinaisia saada, niin niiden arvo nousee tosi paljon, niinku, niin. Että siis totta kai joo, siis toihan sit se tulevaisuus, että jos ajattelee nyt, että miten porno on väkivaltaistunut, siitä on ihan niinku tutkimustuloksia viime vuosikymmenä, ja niinku average-ihmisen pornomaku on väkivaltaistunut, ja siitä on tullut paljon raaempaa nimenomaan naisia kohtaan, niin se, että onhan se niinku hyvä ajatus siitä, että että jos me saadaan muutettua porno semmoiseksi, että se on kaikki vaan niinku tekoälyä ja robotteja, niin siinä ainakaan kukaan oikea ihminen ei sit joudu käymään läpi niitä väkivaltaisia just pornofantasioita, mutta totta kai joo, se sitten tuottaa ton markkinan, että sit se, että sä voit tehdä niitä väkivaltaisia se oikealle ihmiselle. Niin siitä siis tulee niinku haluttavaa, mutta niin se on nytkin. Ihmiskauppa on maailman isoin business, niin silleen en mä tiedä, että mennäänkö siitä sinänsä huonompaan sitten, jos me säästetään joitain ruumiita siltä kärsimykseltä. Mutta tietenkin siinä on se, että se sitten myöskin muokkaa sitä rajaa sille, että mitä me pidetään normaalina ja että mihin ihmiset totutetaan ja oppii, niin sillä, että se kyllä välttämättä vääjäämättä heijastuu sitten myös näihin tosielämän suhteisiin. Ja tämähän on ihan vastaava asia kuin mitä vaikka sillä, että sitähän usein esitetään esimerkiksi ratkaisuksi siihen, että kun jollain on hallitsematonta aggressiota, että on sitten jotain väyliä, missä pääsee sitä purkaa, että mäiskimään jotain niin kuin esineitä jossain rikki ja tälleen, mutta siitä on todettu, että sehän ei itse asiassa, se voi tuntua hyvältä se adrenaliini, mutta että se ei poista sitä väkivaltaista impulssia, vaan se vahvistaa sitä. Niin, sitten kun sä huomaat sen, varmasti että kuinka paljon tyydytystä. Niin, ja kun mekanismi tässäkin sitten. Jep, ja kun mietitään, että jos esimerkiksi just silleen, että sulla on niinku väkivaltaisia seksifantasioita, niin sit sä käytät jotain niinku androidia, niinku tuommoista ihmisrobottia siihen, etkä oikeat ihmistä, niin just sama, että et toteutettaisiko me tämä esimerkiksi pedofilian kohdalla, ajateltaisiko me, että se olisi hyvä asia sitten, että olisi palveluja, missä voit niinku toteuttaa noita silleen AI-lapsiin, niin varmaan suurin osa ihmistä että ei missään nimessä, että se vaan syöttää sitä halua ja niin kuin lisää sitä, että jossain vaiheessa sit siirtyy oikeisiin ihmisiin, niin tuossa on ehkä vähän sama niin kuin keskustelu, että niin, että koska kuitenkin täällä oikeassa elämässä me elämme oikeiden ihmisten ympäröimänä, niin sitten että just, että miten se sitten alkaa heijastua silleen sun muihin niin kuin sosiaalisiin suhteisiin oikeiden ihmisten kanssa. Et tietysti siinä nyt on se, että se mahdollistaa sulle sit kaikenlaiset fantasiaolennot vaikka, että sellaiset, mitkä ei siis ole edes siis niin. ihmisiä, siis mitään fantasiaversioita ihmisistä, vaan silleen, että siinä kohtaa saat silleen, että kaiken maailman vampyyrifantasiat ja niin. Ritarit ja keijutsit niin sinne myös. Jep. Joo, ja just, että jotenkin, että vaatiiko, että tämmöisten asioiden onnistuminen, niin kuin vaikka nyt tämä, että aina voisi korvata jotain tällaista ihmiskärsimystä, niin että se tuntuu, että se niinku vaatii ensin just, että meidän pitäisi niinku evolvoitua ihmisinä, että me voitaisiin niinku hyväksyä se oikeasti niinku yhteisymmärryksessä käyttää siihen, niin mä en oikein tiedä, että ehkä voisiko tämäkin olla yksi esimerkki siitä, että tässä on niinku varmaan jotenkin pystytään käyttämään tiettyjä asioihin, mutta ei ehkä täydessä potentiaalissa sen takia, että ihmiset ei vaan niinku jotenkin pysty hyväksymään tiettyjä asioita tai olla niinku valmistautuneet siihen, että miten me voitaisiin täysin
jotenkin ehkä silleen valjastaa tämmöinen AI korvaamaan meitä. Niin tuleeko tästä jossain vaiheessa pornoteollisuuden suhteen sama kuin mitä silleen väkivaltaviihteen, että kun on näitä snuff-filmejä, missä sillä, että niissä tapahtuu oikeita murhia tai oikeita väkivallantekoja, niin silleen, että meneekö pornostakin silleen, että se on lähtökohtaisesti sit aina tekoälypornoa ja sitten silleen, että silloin jos on oikeita ihmisiä, niin on silleen, että tämä on nyt tämmöinen just näin. snuff-porno. Ja vähän niin kuin tiedä. Ja sitten taas sit näkee vaan, että maksaa hirveästi. Sitten on ne tietyt, just tämmöinen Squid Games-tyyppinen tilanne, että sitten maailman rikkaimmat istuu jossain huoneessa ja katsoo tätä, kun niitä oikeasti heti vaan menee tähän. Mutta kun siitä vaan on niin paljon näyttöä toistaiseksi, että se on niin kuin meidän jotenkin luonteessa toi syvästi. Mutta ainakin yksi hyvä esimerkki tästä, että miten just nopeasti ihmisten käsissä asiat menee ihan päin vittua, on tämä Tay-niminen chatbotti, tämä oli siis Microsoftin teknologiaa, tämmöinen AI-botti, joka julkaistiin Twitterissä maaliskuussa 2016, niin se esiteltiin tällaisena The AI with Zero Chill asiana, ja tarkoituksena se, että ihmiset voi kommunikoida tämän kanssa ja siellä Twitterissä ja just syöttää tälle paljon tekstiä ja kuvia, minkä kautta se sitten niin kommunikoi takaisin. Ja siis ei mennyt aikaakaan, kuinka kauan siis joku meni? En mä tiedä, mitä se ehti olla päivän. Joo, siis oikeasti, no puhutaan tunneista käytännössä. Ja se alkoi suoltaa niin järkyttäviä asioita, siis niin hirveitä juttuja. Siis siitä tuli natsi. Joo, no sitten, among other things. Joo, ja kaiken näköinen red pilling ja Gamergate vaatos pääsi niin kuin aivan valloilleen, ja se piti siis täysin tietenkin poistaa toiminnasta koko juttu, koska niin kuin sitä ei voinut pitää enää yllä. Niin tämä on yksi esimerkki just siitä, että kun tulee vaan mieleen välillä, että kaikki tällaiset teknologiset läpimurrot on tosi siistejä ja hyvä, että mennään eteenpäin, mutta jotenkin vaan just, mä en vaan pääse yli ajatuksesta, että me ei vaan olla valmiit näille selvästikään. Oliko se jotain mielipiteitä tästä Tay-chatista, tai siinä... olitteko se Twitterissä silloin, kun tämä on ollut tai jotain? En ollut, mä olin varmaan Redditissä katsomassa niitä screenshotteja silloin, mutta siis silleen listaamme yllättyneet, koska jos sä ajattelet silleen, että niin kuin mitä valtaosa internetin niin kuin jostain ihmisten kirjoittamasta tekstistä on, niin se on just jotain niin kuin Twitter-huutelua ja kommenttikenttähuutelua ja tollaista. Että se, että koska ihmiset niin haluaisi sen, että olisi semmoinen niin kuin itsenäisesti toimiva tekoäly, niin ne jotenkin niin kuin väkisin blurraa niitä rajoja, että ne ei niin kuin suostu hyväksymään, että se on vaan sitä niin kuin kaiken valmiina olevan niin kuin ihmisdatan niin kuin suodattamista sulle. Että just se, että, niin kuin, että sehän on vaan peili, että minkälaisia me ollaan ihmisinä, niin mitä noi tekoälyt pastaa sulle ja miten ne, niin kuin, mitä informaatiot ne antaa. Että siinä on paljon niin kuin käyttömahdollisuuksia tollasessa, just tollasessa, niin kuin, kun meillä on niin paljon ja niin liikaa kaikkea dataa, niin sen, niin kuin, että on joku, ketä pystyy sen nopeasti suodattamaan. Mutta se, että just, että ei ne ole itsenäisesti toimivia, tiedostavia olentoja, niin se ei jotenkin, toi on se, mikä mua niin kuin häiritsee aina näissä keskusteluissa, koska siitä just yleensä nämä samat kundit, ketkä lataa niitä tekoälytyttöystäviä, niin niillä on aina se järjetön usko siihen tekoälyn johonkin semmoiseen niin kuin universaalin älykkyyteen, että ikään kuin se olisi jotenkin niin kuin meitä viisaampi filosofi-ajattelija, kun ei se ole. Mutta siis mun mielestä toi oli ihan älyttömän hyvä juttu, että sen Tayn kanssa kävi siis näin paskaisesti ja se sitten meni viraaliksi, koska se sille oli sellainen tilanne, mikä sille toi tosi selkeästi ilmi nämä tekoälyn ongelmat, ja silleen teki selväksi sen, että okei, että niin tosiaan, että se riippuu siitä lähdemateriaalista, että mitä meillä on, koska ilman sitä olisi todennäköisesti jäänyt paljon pitkälti huomaamatta moniin sellaisia muita asioita, mitä on tullut, että koska siis esimerkiksi vaikka joku kasvojen tunnistusteknologiassa, niin siinä huomattiin se, että no sille oltiin silleen, että ajateltiin, että neutraaliaineistoit ja uutiskuvastoa ja kaikkea tällaista syötetty. Mutta sitten se, että että no minkälaiset hahmot meidän uutiskuvastossa vaikka liikkuu, niin huomattiin se, että se oli äärimmäisen tarkka silleen tunnistamaan miespuolisia, valkoisia hahmoja, mutta sitten esimerkiksi mustien naisten suhteen se erehtyi silleen tosi räikeästi. Niin mitään tällaisia biaseja ei ehkä olisi niin helposti huomattu, eikä silleen, että osattu ottaa huomioon ja korjattu sitten, jos ei olisi tapahtunut tällaisia tosi silleen viraaleja ja hirveitä katastrofimöhläyksiä. Joo, jep. Joo, ja toi just tuossa AI niin käytössä, niin jotenkin musta tuntuu, että etenkin kun tätä populismin aikaa, mitä me nyt eletään, missä muutenkin se vähän kuin ilmapiiri on se, että jolle et sä ymmärrä jotain, niin sitten sen ei tarvitse, tai se ei ole totta, ja sä voit olla sitä mieltä, että se ei ole totta, ilmeisesti ihan niin kuin täysin, niin sitten se on just silloin just vähän huolestuttavaa tuommoinen AIn käyttäminen sit siinä kohtaa, koska se ei kuitenkaan just, sä voit ajatella, että se nyt etsit kauhean fiksua sisältöä sen kautta, mutta se ei kuitenkaan haasta sua mitenkään siinä, että mitä sä oot valmis uskomaan tai jotenkin sun ajattelu kuitenkaan, varsinkin jos sä
käytät AIta lähtökohtaisesti jonkin tollaiseen, niin se jo heti kertoo silleen, että sä et ole ehkä miettinyt tähän loppuun asti. Joo, ja kun mä mietin niitä screenshotteja, kun katsoo, kun ihmiset juttelee noiden AI-kumppaneiden kanssa, eikä siis tarvitse olla mikään niin kuin tyttöistä ja poikaista AI, vaan ihan vaan joku ChatGPT, ja sitten ihmisillä on silleen, että heillä on kauhean syvällisiä keskusteluja niiden kanssa, kun sä katsot niitä vastauksia, niin silleen, että joko ne on asia yksi, mitä sä voit googlata, ja se AI joskus esimerkiksi sanoo väärin niitä faktuaalisesti, koska se yhdistää väärin niin kuin juttui, tai sitten toiseksi ne on just semmosia, niin kuin, että ihmiset yrittää kauheasti kysyä siltä semmosia Blade Runner-tyylisiä niin kuin olemukseen perustuvia niin kuin semmoisia ontologisia kysymyksiä, että kerro nyt, kun sinä olet niin kuin ihmisten luoma, niin mikä sun käsitys todellisuudesta on ja tälleen, niin en mä niin kuin ymmärrä, että kun ei ne mun mielestä ole ikinä mitenkään kauhean syvällisiä ne keskustelut, vaan ne on silleen, mitä sä oletat, että ihmisen ohjelmoima robotti vastaa. Niin. Jep. Tästä oli siis mielenkiintoisesti tämä niin kuin Yuval Noah Harari, joka on siis tunnettu kirjailija ylipäänsäkin ja ajattelija, niin hän oli sillä, että tehnyt sellaisen mielenkiintoisen yhdistelmän, missä oli sillä, että tämän AIn käytön yhdistänyt uskontoon. Ja sillä, että siinä tekin just sellaisen havainnon, missä on tämä, että kun ihmisellä on kuitenkin kauhean suuri tarve siihen, että on joku sillä, että korkeampi äly ja voima, joka kertoo sulle sit vastaukset asioihin, niin sitten se, että niinku siinä on tosi paljon samaa kuin mitä sillä, että uskontoihin suhtautumisessa, että miten ihmiset sillä alkaa AIlta sillä, että ikään kuin se olisi sillä, että erehtymätön olento ja tällainen joku korkeampi, mikä on. Niin sitten se, että no minkälaisia tulevaisuuden kuvia vaikka siinä sitten on mahdollisesti. Koska me tulee ensimmäiset jotkut Cortana tai Siri-kultit, ketkä silleen siis mä luulen, että sellaiset jossain internetin kulmaksissa on jo olemassa. Ja vähintäänkin muodostumassa, joo. Joo, mä ajattelin tähän vielä, kun katsoin näiden AI-kumppani AI nimenomaan appien sivuja, niin tässä on yksi tämä nomi.ai, N-O-M-I, yksi näistä, joka vielä mainostaa itseään, että he on an AI companion with memory and a soul jopa. He on mennyt näin pitkään, että lupaa tällaista sielullista kumppania. Ja tässä nyt ei, niin kuin, jonkin verran, mikä tässä niin kuin etusivulla näkyy tämä tausta, missä on vaan tällainen niin kuin, tosi paljon screenshotteja niin kuin näistä AI-ihmisistä, mitkä on varmaan näitä malleja, mitkä voi olla sun kumppaneita, niin kuin, että heillä on tosi paljon tämmöinen niin kuin diversiteetti on siellä. Mutta jos katsotte vaan siis vuorotellen, niin eikö se ole niin outoa, kun miettii, että nopeasti katsottuna toi taustakuva, ensinnäkin se näyttää siltä, että se voisi olla kaikki niin kuin yhden influensseri, että ne on kauhean just Insta-täydellisiä, noi kuvat, on ihan pieniä kuvia, mutta sitten sä katsot silleen, että ei hitto, että onhan tuolla, että on kaiken ikäisiä ja kaiken näköisiä ja niin kuin, että tosi erilaisia ihmisiä keskenään, mutta silti jotenkin ne kaikki näyttää ihan samalta. Tuossa tulee vähän niin kuin mieleen se, että vähän niin kuin, että jos olisi tämmöinen vaikka joku niin kuin alien laji, joka olisi silleen, että sillä olisi kerrottu ihmiselämästä, niin toi voisi olla se, että sitten kun kuvailisi, että ihmiset on tällaisia, mutta ihmisenä itse katsoo silleen, että joo, toi näyttää ihmiselämältä, mutta ei toi ole niinku, toi on joku, mikä niinku se on meikin on tuommoinen kerros oikean elämän päällä. Että joo, noi on kaikki ihmisiä, ne tekee tossa niinku, mitä ihmiset tekee, mutta ei, että tuossa heti niinku ihminen tunnistaa silleen, että tämä ei ole totta. Joo, ja aina kun on just niitä sille aita pyydetty tekemään just jotain vaikka tyypillisiä eri kansalaisuuksien näköisiä ihmisiä tai mitä tahansa tällaisia, niin sit sä niinku näet, että no aina noita tollaisia samantyylisiä ne AI-portretit. Mutta siis tossa tulee mieleen elokuvat. Niin sen takia just sille 90 uudesta Hollywood-leffasta menee ihan silleen, että en todellakaan jaksa katsoa, koska siinä on toi sama hassu efekti. Ja siinäkin on just jotain inhimillistä, että se on selvästi inhimillinen tarve jotenkin saada kaikki näyttämään silleen tietyllä tavalla nätiltä, vaikka siinä olisi sit silleen olevinaan niinku eroavaisuuksia. Joo, niin sen takia eroavaisuudet vaan niinku sulaa tuolla nopeat katsomat ihan täysin pois. Ja kun se on myös tommonen, mikä kuitenkin vaan tämmöinen länsimaalaistyyppinen aina sit se, niinku se linissi, että mikä on se semmoinen niinku hyvännäköinen ja menestyvä ja semmoinen, niinku, mikä se filtteri on, niin se on aika semmoinen niinku, kuitenkin aika tollainen niinku länsivetoinen juttu yleensä. Sen takia noin kaikki näyttää samalta kaukaa katsottuna, vaikka kun sä meet lähemmäs. Mutta toi on just se, että jos ajatellaan, että kaikki tämmöiset AI-jutut kerää sen tiedon niin kuin meidän, siitä, mitä ihmiset on laittanut nettiin vaikka, niin kuin tolleen just täällä, että länsimaisista netin käyttäjistä varmasti sit se average on se valkoinen 30 mies tai tälleen, niin sitten se on se, että mitä se haluaa, niin sitten se tehdään se mielessä, se lopputulos, niin siinä niin kuin tapahtuu tavallaan toi. Joo, se on joko sillä, että menee stereotypiat aivan äärimmäisyyksiin saakka, siis sillä, että siitä tulee sillä, että tahattomankin koomista välillä, sitä tietysti ihan tarkoituksellakin haetaan, mutta sitten myös tuossa sillä, että miten päädytään, että vaikka ei edes haettaisi jotain sellaista, mikä olisi sille tarkoituksella mahdollisimman hyvännäköinen, niin sehän päätyy helposti siihen, että tämä näkyy vaikka sellaisessa, että kun on tehty näitä tiettyjä valokuvaprojekteja, missä on vaikka silleen, että 1000 jonkun ihmisen kasvot yhdistetty, että saadaan sillä, että miltä näyttää keskimääräinen suomalainen tai ruotsalainen tai kanadalainen tai mitä hyvänsä, mitä maita nyt onkaan. Ei niitä juuri montaa muuta ole. Tässä nyt oli nämä, mitä keksin sillä heti siihen tosi luovaa ja erikoista. Mutta siis kuitenkin sen huomaa, että kaikista näistä tulee jotenkin sillä, että oudon hyvän näköisiä, koska se on sillä, että se mikä mielletään hyvän näköisyydeksi on kuitenkin sillä, että hyvin keskivertoa ja hyvin sillä, että säntilliset ja symmetriset piirteet. Niin silloin kun sillä, että kaikkien nämä persoonalliset piirteet yhdistetään, niin siitähän tulee semmoinen keskiarvoasia, niin siitä tulee helposti sellainen, että se muuttuukin niinku tavallaan tylsäksi ja sillä, että jotenkin epäinhimilliseksi myös siinä. Joo.
Niin ja mikä näkyy myös koko ajan muuttuvissa kauneusihanteissa, mikä nyt trendin viimeisimpänä onkaan, niin sen näkee myös niissä kanssa, minkä takia ne myöskin niin aina pyörii ympyrää ja palaa aina johonkin takaisin ja siitä on ihmiset niin tylsistyy jossain kohtaa siihen ja mitä enemmän just tällaisia välineitä me saadaan, että pystytään muokkaamaan ihmisiä, niin sitä vähän raadollisemmaksi se voisi muuttua helposti. Noissa AI-kumppaneissa mä voisin miettiä fyysistä puolta, just kun AK sanoi aikaisemmin, että se mikä niinku just sit taas, että mitä niistä ei voi toistaiseksi kuitenkaan saada, on se fyysisyys, mikä just niinku suurimmalla osalla ihmistä varmaan on hirveän tärkeä osa, niinku vaikka esimerkiksi parisuhdetta. Toi ulkonäköaspekti kanssa, mistä ollaan paljon puhuttu ulkonäköpaineista siitä, että miten niinku someaikaa ja muuta, niin ne oikein on mennyt vaan ihan niinku hulluiksi noi, että miltä pitäisi tavallisen ihmisen näyttää ja mikä on hyvän näköistä. Niin tuossa AI-kumppanissa on sekin vielä, että kun sä voit silleen Sims-tyylisesti täysin itse määritellä, että miltä se näyttää ja tehdä siitä silleen täydellisen, niin sitten jotenkin, että kun, en mä tiedä, että sekin tuntuu vaan silleen, että jos toi on sun malli parisuhteissa, niin sit kun sä tapaat oikeita ihmisiä, ne ihme, että sä oot sit silleen, mä mietin semmosia niinku incel-tyyppisiä kundeja, että sit sä oot ihan sairaan kriittinen siitä, että jollain on 1,5 senttiä liikaa vyötäröllä tai sellulitteja jossain, koska sä oot aikaisemmin vaan itse rakentanut jossain appissa sulle sen täydellisen tyttöystävän, että sä et niinku totu normaaleihin asioihin tavallaan ollenkaan. Sille kasvaa karvat ja on ihohuokoset. Niin, jep, no apua. Mutta joo, itse asiassa tuosta tuli mieleen vielä aikaisemmin, kun puhuin näistä leffoista, mitkä on niinku edeltänyt tätä AI-kumppaniusjuttua, niin yksi, missä ihan suoraan puhutaan siis tästä asiasta, on se Spike Jonzein Her-niminen elokuva, mikä on tosi hyvä leffa, kannattaa katsoa. Siinä oli just tämä idea, että se on tämä mies, joka sillä taitelee, se on eron jälkeen, avioeron jälkeen, ja sitten lataa tällaisen, niin kuin, siinä on Scarlett Johanssonin ääni vielä, mutta se on, niin kuin, siinä on tämmöinen kotijärjestelmä, millä on tämmöinen naisen ääni, ja sitten se kehittyy just silleen niin kuin suhteeksi, ja sitten se just eskaloituu vähän siihen pisteeseen, että koska sit heillä tulee niin kuin myös seksuaalinen suhde siinä, mutta sitten siinä just ei ole sitä fyysyyttä, niin sitten se ehdottaa se AI, nainen just sitä, että heillä voisi olla tämmöinen surrogates, tämmöinen niin kuin sijais, tämmöinen niin kuin tyyppi, sit, että niin kuin AI puhuu siinä samalla, mutta sitten täällä olisi niinku tämmöinen oikea nainen, ketä sitten niinku olisi tämän miehen kanssa. Ja se kun menee niin pitkälle, että se nainen jopa tulee sinne, mutta sitten se mies friikkaa jossain kohtaa, saattaa niinku liian outoa. Mutta tulee niinku tommonenkin mieleen, että just tommoinen, että sitten mentäisiin tollaiseen ideaan, että se on niinku suhde siihen AI:hin, niin sitten se niinku on äänessä, mutta se tarvit kuitenkin jonkun niinku muun just fyysisen välineen siihen. Tämä on just kaikkea tällaista, mikä niinku tuntuu kauhean realistiselta, että tollaisia juttuja voisi tapahtua, mutta sitten alkaa tuntua niin oudolta just silleen, että niin, pitäisikö meidän kuitenkin vaan sit ehkä niinku kehittää niitä omia sosiaalisia taitoja, että me pystytään kohtaamaan niitä oikeita ihmisiä ja löytää niinku iloa ja nautintoa just siitä, että se ei ole täysin mun kontrolloitavissa se toinen ihminen, vaan että se on just ihanaa tavata joku, kenellä on oma tahto. Esimerkiksi. Esimerkiksi tai että niinku on vähän hankaluuksia. Mutta joo, kiitos, että juttelitte mun kanssa. Tekoälypoikaystävä, tämä jakson nimi nyt oli, mutta puhuttiin vähän kaikenlaisista kumppaneista. Kiitos. Ja kiitos myös teille, ihanat kuuntelijat, toisesta tuotantokaudesta. Me jäädään nyt pienelle joulutauolle ja palataan sitten linjoille tammikuun lopussa. Hyvää ja ihanaa joulua ja uutta vuotta kaikille kuuntelijoille. Seuraa meitä Instagramissa ja muissa someissa @ammamafia. Haluaisi olla just silleen, tai olenkin tämmöinen teknologinen kehitys, niin kuin, haluaisin olla ja olenkin tosi silleen positiivinen. Vittu. Sana on niin kuin teknologia myönteinen. Niin. Haluan ja olenkin tosi positiivinen. Vittu. Vai oletko? Kiitos, että juttelitte munkaan tekoälypoikaystävästä ja eikö minä vittu, anteeksi.